Lähetään nyt sinne vittu. Mennään piiloon. Mennään tonne saatana eteenpäin. Mä tuun vetää sua sulalla turpaan. Kutita sut kuoliaksi. Mä otan tämmöset jutut, että... Ei vittu zombi. Mä voi vittu kyläläinen. Mennään äkkiä. Mene nyt vittu. Vittu. Mene. Oh shit. Creeperi. Mene. Mitä vittu täällä palaa talo? Kävit sä polttaa ja ketjut talo? Mitä täällä tapahtuu? Oh jee. Voi juman kautta, mitä se löytyi? Taksa. Kui saatana, mene nyt vittuun saatana skeletonin Kuka vittu rakentaa oven tolleen? Minä. Puol ovea saatana haudattu hiekkaan. Tuu jees. Voi vittu, voi vittu zombeja joka puolella, menkää pois. Mene vittu, ai, älä lyö. Ei saa saatana lagaa näin paljon. Ai vittu spideri, mene sinäkin pois. Ai. En tykkää. Lurppa, meiks et puhuu? Lurppamuna, mihinkä sä meet? Lurppamuna, koita pysyä meidän kanssa. Voi vittu skeletoni. Missä vittu tää oot? No, täällä näkyy mun nikki. Tule nyt tänne ylöspäin. Mä oon täällä. Käänny ympäri vittu. Voi vittu skeletoni, mene Mä en pois. voi kuolla, koska mä oon turvassa. No minä en oo turvassa ja mulla on vittu 1 heltti enää jäljellä. No, Tai puolikas. mulla on 3,5. Mulla on puolikas. Vittu voitko nyt mennä? Ei saa tulla hämikset, ei oo kiva. Mene nyt rikki saatana paska. Noin. Mene nyt vittuun saatana. Vittu kyläläinen kun se vittu sinkoilla joka puolelle saatana. Hello. Mä oon talossa. Kannattaa mennä taloon lurppamuna. Tuu tänne taloon missä näyttää nikin. Mitä täällä hävittää? Älä pois! Vittu kyläläiset, pysykää sisällä. No niin, menkää sinne ulos, että sisälle ette pääse. No! Pusipäät saatana. Mun pakko saada. Onnes mulla on leipää. Leipää. Syö nyt sitä vitun leipää. Ja sit mulla on jotain avokadoa vittu täällä, mitä mä en tiedä mikä vittu tässä on. Sitten mä voisin laittaa ton armorin itselleni tässä ootellessa. Mulla on seksikäs kypärä. Kuka sanoi, että Mooses tuli käymään kotona heille? Mitä mä puhuu? Jekeetin tänne taloon. Joo, tulossa. Kyllä sehän mun ruudussa on paikallaan. Tulossa. Nyt käs nyt lattia pitkin, kattoa pitkin tuu. Mitä vittua? Lattia on lävitetty. Moi. Tulee nyt. Missä se lurppaamuna nyt menee? En tiedä. Ei, onko tässä 2 taloa yhdistetty? Ei sit. Aukasin skeletonille ove, mene pois. Hei lurppapula! Täällä! Mä autan sua! Voi jumakauta! Tulkaa nyt. Lurppapula on pihalla! Se on tossa! Täällä! Se kuoli. Vittu lurppaamuna. Kävelette tää valkoista nikkiä kohti. Sen saa pienemmäksikin muut sen pädin, mikä sen määrässä. Paino sitä pois nyt nappulaa kerran. Tätä. Sitten options. Sieltä menee... deeper size. Nyt se on ainakin pieni. Onks nyt parempi? Mitä se ikätin tee? Mun suoja. Kunnon bunkkeri. Ei se oo äsken nätti. Tiedätkö mikä... Voi jumalauta! No niin, voi tehdä mulle kaikkea kivaa. Meillä nyt työllä siellä nurkkaa mua, mitä? Hei. Näet sä lurppaamuna meitä? Kyllä se sieltä tulee kohta. Täällä on vähän rock-lämmiä tällä pihalla. Ei! Lopuu.
Jahas. Mikä vittu tuossa skeletonia vaivaa? Onko toi bileet vittu? Se on se. Minulla on pomppuvi. Tiedätkö mitä? Mulla on viekka. Ei se mitään, mulla ei. Tule nyt lurppaamaan sitä ovesta. Mitä sä oot? Lyö sitä oven, sä pääset sitten. Juokse sisälle. Hyppää keskinappulosta. Jee! Ei saatana lainkaan. Mennään hyppitään skeletonin luokse. Minä ärsytän sitä silleen. Apua, ja Jubi. Älkää työtäkään mua, on pois täältä. Sori. Ei, kuka se oli? Varmaan se viketin tuon pois. Mitä? Takaisin. Steppilaaturit. Varmaan äijä pöllii tän koko talon lattian. Vittu mikä äijä. Mäkin haluun hakkua ja näitä näin. Voi vittu mikä homma. No tuolla sun oikealla puolella. Hei, päivä tulee. Mä lähden. Mä lähden vetää kaikkia turpaan. Multa on kivi, mutta mä en tarvitse mitään muuta. Palaava skeletoni. Se on harvainen. Mennään lurppamuna pois. Apua! Koda! Pitäisikö nää kyläläiset päästä tällä vittun tornista pihaan? Vittu kun ne sinkoilee tuolla. Mitä vittu rakettipensaa ne on syönyt saatana? Se on se. Kuule possu, mitä tuo possu menee talon sisään? Ehkä meidän katsis mennä hakkaa sitä puuta. Porkkana! Ota ulkona mua! Voi jumakauta! Porkkana vie porkkanat. Jelit. Näin. Siis mikä vittuun idea tässä on? Vittun Oi kyläläiset, saatana. mikä pois? Vittun kyläläiset saatana. Mä siis oikeesti vihaan tämän. Koira! Jee! Ensin Terve! vittu. Mitä vittua spideri kämpässä? Tapaansa, se hyökkää sun kimppuun. Mä vedän sitä turpaan kissalla. Mitä? No kissa. Mitä lentävä spideri vittu? No arvo mitä, mulla oli lentävä creeper. Eikö siis oikeesti täällä on... Siis oikeesti niin naurettavaa vittu nää... Saaveri jätkää Asunnot. niinku vei mun saaveri. Mitä? Nää asunnot on niin säälittäviä oikeesti. Laitamme oven silleen, että ei enää kuin puoli ovea, vittu viisasta. Kuka vittu näitä mappeja suunnittelee oikeesti? Minä? Mitähän teit tätä papia? Ei kun siis oikeesti ne, jotka on tehnyt pelin, niin vois tehdä joskus vähän vaikka viisaammin, ettei tarvis kaivaa puolta metriä ennen kuin pääst saatana sisälle. Niin, se Markus Persson. Kenet? Markus Persson. Mitä? Kyläläiset aamupesulla vittu. Hei, pysytään kaikki, me ollaan 3 koppua. Missä ne 2 hinttiä menee? No itse hakkaa puuta. Missä lurppamuna on? Luurppamuna seisoo vittu tuolla saatanan keskellä peltoa. Tule nyt seuraa mua. Mennään vetää puita turpaan. No just päivässä suunnassa. Mä oon niin kova, että mä hakkaan kultaharkulla puuta. Ei jätkää. On. Voi ikävä teitä, mennään nyt tätä vapaa-aikana. Missä sä nyt tikeeti oot? Täällä hakkaa kanoja ja mä oon täällä kylän vieressä.
Varmaan meitsi hakkaa niinku kyläläisiä. Mä oon hakkaamassa täällä kultahaukilla puita. Tuleeko niitä sitten kultavärisiä puita vai? Tarkoitus oli. Missä te ootte? Hei jatkat! Missä te ootte? Tänne näin, me ollaan täällä metässä. Onko siellä koivuja? On. Hei siellä! Siellä! Mä näin teidät! Oletko nyt aivan varma, että et sekoittanut meitä kanaa? Mitä vittua on olla vittu avokaadolla vai mitä ikinä on? Nurppa munaa, missä sä oot? Mun vieressä. Onpa. On. Kuka jos kiitelee jotain? No mulla on kypimiä vaikka mun. Hei, mä voin hoitaa nää lammasjutut. Joo, jos sä vaikka keräisit meille sängyt, niin ei tarvitsisi vittu valvoa noita vittu vammaisia öitä. Jee, mä saan yhden viilan. Juu. Mä sain achievementi, en saa hups. Nurppaa! Mahtava porkkana! Nyt kaikki 3 koplaa on täällä yhdessä. Kana! Kana! Vedä nyt sitä vittu lamma, et just lamma se vestä turpaa. Joo. Tai miksi me ei voi tehdä silleen, että hakataan spidereita, niistä voi tehdä 4 niinku villaa ja sitten siitä voi tehdä niinku semmoista. Joo, mistä sä nyt tähän hätään vittu löydät jotain spidereita? Mulla on 1 villa, eikö se ihan auta? Mulle 1. Tai miksi me ei voi halkasta sitä silleen BOOM! Jeketin, eikö sulla oo craftini? Otit sen mukaan sieltä talosta? No men voi vittu sun kanssa. Mä voin tehdä, koska mulla on paljon puuta. No vittu tee craftini, mä voin lykkiä sitä ihan raussa. Tiedätkö mitä? Ota tosta poika. Lammas! Se on pieni. Tarvitsen isoja kakkalampoita. Hei ihan tänne, koska täällä on paljon lehmiä. Sitten vois tehdä rautalapion. Et varmaan tee. Et varmaan. Kultalapio. Ihan sama, mitä et tee mitään semmoista. Me tarvitetaan niitä. Varmaan jätkä niinku käyttää kaiken. Itse. Lampaita! Jeketi, onko sulla kipeä? Ei. Ei. Yhtään. Ei No vittu sitten. Miksi mun pitää saista, kun sieltä päin tulee? Tommonen yksi, sittenhän noita 2. Mä saan 1 sängyn. Sitten. Juhuu. Se on mulle. Vois tehdä noita pari. Paljonko me tarvitaan 9 villaa? Ja loput vois tehdä tikkuja. Vois tehdä huvivuoksi ihan puulapia. Miksi? Ei sinä tee mitään. Miksi voi tarvitseeko tehdä puuasta? Mikä Missä onko? se kaikki nyt on? Mitä hävisitte? Tulossa sinne. Missä sä oot? Lurppa munako sillä pyörii ympyrä. Mitä? Seisoo paikallaan. Täällä on kuin vihreä kusipää. Älä mene sen luokse, se vetää sun turpaa ihan kyrpänä. Räjähtää. Minähän tappaa sen. Sillä on kikkelit enää. Oletteko te siellä kylällä vai? Vai? Ei, ei voida sattua, ei tuu verta. Vittu. Näin 2,5 HP vittu. Mä oon 3 HP:ta enää. Joo. Lähetään etsiä joku vittu kyrppäkaivas ja mennään. Ei täällä lurppaa! No niin, okei. Hei, ootapa. Kuinka monta villaa mulla? Ihan sama olkoot vaikka 7. Mulla on 5. Mennään etsiä joku kaivos. Mä löysin jo. Missä? Ota toi crafting table mukaan. Mulla on 1. Ota se itsellesi. Oi saamara, mä tein sitä mitään. Tarvitseeko villaa? Hei, yökin tulee. Jee, vähän, kattokaa sitä aurinko, vähän se menee alas.
Tuosta noin vaan. Jätkä niinku lyö sitä aurinkoa ja sit se vaan tulee. Se puu. Karkekkeen puu. Pikkusen lakas. Jep. Taas. Mitä vittua? Ui saata. Nurppa, mitä sä teet? Juoksee meidän perässä hirveetä vauhtia. Alkaaks kaikilla samaan aikaan vai alkaako se vaan mulla? Mulla se alkaa kanssa alkaa vaan. Tehdään tämmönen väliaikainen koti tähän. Mä kyllä tein tämmösen homman. Mä sulla on kaikki muut paitsi... Noin saa olla. Joo, nyt ei pitäis mennä lakaan niin kauhean. Hei, jätkä. Vittu ihan samalla lailla. Me tehdään väliaikainen kämppä. Tehkää vaan. Mä menen tänne. Kaivokseen vai? Joo. Mitä Creeper niinku tuli? Kiitos Creeper. Eipä tarvitsekaan muuta. Mä tuun sinne. Miksi vittu mulla on joku vitun auringon kukka täällä? Se oli mun faija. Se oli sun mun siis What? Älä vittu. Lurppamuna vetää mun perseeseen täällä. Ei ihme, kun se nimi on Lurppamuna. Kaikki on ihan hyvin kun mua et hakkaa, kun mä kuolen seuraavasta. No, Ja sit mä en löydä teitä enää. Hei jätkät. Täällä on aika iso reikä. Ulokot. Mulla on semmonen tunne, että kun mennään tästä vitun lujaa, niin kyllä me jotain löydetään. Hei Lurppa. Onko sulla pitää semmoista jotain dirttiä? Sä voit tutkia sen seinän siinä sun takaas. Jotain laatikoita. Hei, laita craftingia. Kuuliko? Kuka? Sinä. Vittu, kävit sä just viemässä mun blogit. En mä laita kyllä mitään craftingia. Sulla oli niin paljon puuta, niin tei. Voi jumalauta. Niin hyvää puuta. Niin hyvää pelissä. What? Varmaan pitää tehdä melkein kaikki itse. Siinä on jollekin sen kysymys, mitä? Ei mulla vielä oo kaikille. Tee sänkyyn. Ei oo. Mä vedän sua hakulla takamukseen, jos et tee. Miksi sä et voi käsitellä vaan tikkua? Mistä mä oon porkkanaa saan? Kui? No mulla on 17 porkkana. No, mä kävin hakkaa sitä porkkanapeltoa ja jätkä niinku vei mun ruuat siitä niin silleen. Onko siellä... Laitat sen craftin, hyvä. Kiitos. Teen noita huvin vuoksi. Vois tehdä kultan lapion. Sit vois tehdä miekan. Hakkuu. Jee, meillä on valoa! Valoa Kivi, kansalle. miekka. Hakkuu. Mitä sä jätkä teet? Anna Lurpallekin jotain. Onko sulla mitään aseita? Ei. Lurpa mun auta hetki. Mä annan sulle tosta tommosen. Kuitenkin se tappaa meitä koko ajan sille. Sitten. Police. Sä oot itse asiassa... Menen... Voi vitu jäketimme pois sit. Mä heitän sulle lisää koi. Sitten mä saan vielä miekan. Siinä on. Mitäs teet?
Kuka haluaa kanaa? Kuka vei mun kanaa? No mun. Niin, mutta kun mä paistoin sinne kanaan, niin sä veit sen. Niinkö? Eh. Anna tänne. No saat. Mä tapaan sitä. Saat sen sun viikoksi. Haluatko sä jotain? Lurppa kattoo mua ilkeeksi. Joo, kuka vei mun kanat saatana oikeesti? Vittu mikä homma. Lurppa. Lurpalla kanaa mulla ei oo ollenkaan. Mä tuun vetää sua kultaisella lapiolla päähän. No niin, nyt se on tehty kultaisella lapiolla päähän. Niin parempikin jos... Mikä vittu näitä oikeesti näitä monsereita vaivaa? Vittu ne pomppii. Mitä vittun ballerina? Niistä tuli... Se kuoli vittu kun mä löin sitä kerran, se tippui se vihii. Mistä saat sinne valoa? No, mä paistan itselleen pihviä sarjoista kinkkupizzaa paistelen täällä. Mä et varmaan avaa sitä. Mä kaiken varmaan öljypöykkiä. Mene nyt. Vittu tää kultainen miekka on hyvä. Kenelle maahanmuuttaja täällä? No menee nyt vittu. Ebola-potilaita vittu. Mennään vetää creeperia turpaan tuonne. Mä etsin kokkaa itselleen pihviä. Kokkaa sinä siellä vaan minä menen vetää turpaan creeperia, kun se on niin homonäköinen. Noinen pysyy siellä keittiössä nyt vaan. Olkaamaan nainen. Missä se morsot on muuten? Jee, mä saan tapettua creeperin. Wow. Miten sä saat sillä? Vitusti pillua. Vittu mikä lakipiikki, nyt jumalauta oikeesti. Oi saatana. Mä oon taivassa. Kuolit. enää. Tipuit se jostain vittu perseestä. Voi vittu täällä on palavia zombeja. Mä tipuin taivaalta. Taivalta! Onks se joku Jeesus vai mitä? Voi vittu. Nää vittu Ebola-potilaat ei tää mun rauhaa. Menee nyt sinne vittu. Jeekeetin opla blokkeja muu. Ei. Jee, mulla on dirtti. Mä voin laittaa tonne ettei Ebola-potilaat sisään. No vittu, että on paskoja kivimiekkoja, kun vittu hajoo heti. Mitä sä teet? Lähden etsimään pöytää. Vittu sua vaivaa. Se koira vetää sua perseensä. Mikä Aivan, koira? nyt mä tiedän keneltä mä sain. Kuka vei mun kinkut? No. Mä löysin laasparin. Lurpa muna pölli mun kinkut, saatana. Niin, sen takia se lähti. Niin, eiks niin? Eiks sulla ookin ne kanat? Joo, mä sain ne. Se kuoli. Apua. Mä huomasin vaan sen, että missä se oli kuollut, niin... Jee, mä toppakaan, mä löysin luola. Mene pois, Creeper. En mä tarvitse sua. No tuota eipä tarvitse ainakaan. Jee. Sun reikääs. Mitä sua vaivaa, Creeper? Eipä tarvitse sun reikää. Hei, mä löysin koali. Ihanaa, mä voin tehdä tosta. Mä löysin rautaa. Tai jotain. Mä löysin. Löytäis koalle, että sais tehtyä tortseja. Mulla on koali. Mulla ei tuu tänne mun rööri. No en tuu sun rööri hyi. Minä tykkään rööreistä. Onko se korppi täällä pelaamassa?
Nyt oikeesti, come on, jotakin. Onko täällä korppi muuten pelaamassa? No siis täällä hoitelee hommia Creeperit. Siis ei jumalauta. Tää on vaan tämmönen kälyinen pikkunen luola, mistä ei vittu... Ei löyvä peniskarvaakaan, saatana. Ei jumala, turha reissu. Parempi reissu olisi saatana mennä Intiaankin. Käs rööri tossa on. Joo. Toiveeni toteutuu, löysin koalion. Toiveeni toteutuu. No vittu, lyö sitä. Itse asiassa aivan helvetisti koalion. Kuole hemmis. Noi, ihanaa. Tekipäsi hyvää. Mä kuolen. Hyvä. Lorpamuna, missä sä oot? Uimassa. Missä? Missä päin? Jossain perseessä, mä en tiedä yhtään missä mä oon. Oisit pysynyt meidän kaa. No minkä sille mahtaisi? Mitä vittua? Mene pois. Onko se siellä meidän hienossa röörissä olet? Mihin vittu mä nyt synnyin? Siellä sä oot. Missä sä olet? Täällä sun olla. Oliko tässä se meidän... missä se meidän sänky oli? Joo, täällä on se meidän. Joo, sit mä löydän mun kamaatkin vielä. Huhhuh. Ei saatana. Vittu mä niin oikeesti vihannut saatana monsuja. Otetaanko monsut pois? Se on nössöille. Vittu sä oot nössöillä. Hei, haluatko nähdä tortsees vai? No ei kun mä haluan mun kamaat takas. Missä sä delasit? Täällä. Vittu mikä homo. Voi vittu zombi, mene pois. Vittu täällä on 2. Voi vittu. Mä saan mun kaikki kamat takas. Elä jässä. Missä sä? Et ota jaketin niitä. Älä mene mun kamoille. On ne täällä. Et mene sinne. Tänne näin. Et mene sinne. En vai? Et. Meni jo. Voi vittu sun kanssa. Tuu idiootti nyt väärää suun. Yhtä vittu kyrpää zombia vetty turpaan toistakin. Nyt mä saan mun kamaat. Siellä! Mä löysin sut! Äiti! Mä olin just toisessa suunnassa. Ja Keeti Venä. Mä tarvin nyt koaleita oikeesti. Tää voi vittu oikeesti. Tiedätkö kun ärsyttää saatana kun joku laittaa viesti just kuvaas video. Mitä? Älä nyt nurppa siellä niin löydä sitä Oh yeah! Mä löysin aivan saatanasti koali. Mitä sä löysit? Mä löysin jo parhaan paikan ikinä. No niin, sä seurasit mua. Vittu mikä homo. Tulee viemään mun Tuu paikan. kattoo! No mitä löysit? Mä löysin spawneri. Tapas. Se on zombispawner, eikö? Ei ookaan skele. Skele. Tarvitsee jeesiä sieltä. Joo. Tulee noin Täällä kohta. on testi. Testi. Niin. Mitäs sieltä löytyy? Kaski. Vaikka mitä oli soomeri lähti. Mä tulin nyt takas. Miksi et ota miekkaa? Turpaa, älä nyt tee tuonne. Sä hävisit vaan tosta noin vaan. Varmaan jätkä niinku häviää. Oi vittu. Vittu! Kuulit säkin? Älä kerää mun kamoja. Mä tapaan ne. Saat sä sen tuhottua sen paskan? Joo. Sait. Joo. Joo, anna mun kamoja olla. Nyt otetaan kamat tälle ja häivytään. No et vie mun kamoja vittu En oikeesti. mä vie sun kamoja, mä otan täältä nää chestissä nää kamat.
jaetaan nää niinku joka. Ei kun vaihtuu porkkana. Joo. Ei oikein löyty mitään järkevää. Sitten oota, älä vie sitä. Veiks multa mitään kamaa? No en. Mitä sä teet? No heitä näitä vitu turhia pois. Saat tonkin vielä. Mä en tarvii noita. Hei, mä tarvitsen niitä, mä teen niistä luon. No otan näitä jousia. Eihän mä saa niitä. Mitä näistä chesteissä oli? Siellä oli noita ironia, noita, tiedätkö noita ironia ja vehdä. Pääsylöisesti ihan parhaalla olla. Venaa. Hei, mene sinne meidän kämpille. Joko? Mene sinne meidän kämpille. Mulla on chestejä mukana. Hyvä. Kuole sinne. Täältä ei löydy enää mitään, nää on löydetty vaikka. Lurppaa, tule takaa. Voi vittu. Siis oikeesti. Mistäs mä sitten menisin kaivaa peristä? Tänne. Mennään kotia ekana. Miksi? Täällä viemässä meidän arvoesineet sinne. Missä lurppa mun on siellä kylässä? On vai? Joo. Lurppa mulle tuu takas. Saat meitä mukavia juttuja. Sä saat myös dildo, että toisen dildo ja lisää dildoja. Saanko myös persettä? Jep. Ja sä saat sängyn vielä. Me ei ole 3 sängy. Varmaan tulit oikeesti eketin lakaa siihen mun viereen. Noin. Me nukutaan. Hei, ota. Meidän pitää tehdä. Mitä helvettiä sä teet täällä? Sori! Vittu mikä homo. Saaks mä tehdä kypärä? Jos mä teen kypärä ja kengät tekee saman verran. Teekö mä itelle kengät? No mä tiedän. Onko mä teen sullekin? Älä mitä? Tästä on tuon perseen laittaa ovi. Oota, saat housut, kengät, mitkä onkaan. Mä laitan tohon oveen. Täällä on kengät sulle mun eessä. Joo, täältä tullaan. Mä sua puulopilla turpaa. Sä löit mua, mä kostin sun. No. Mä vähän porkkanaa turpaan. Hei, Sillä on ovi. on vai? On. Hei, tiiäks mitä? Sä oot oppinut jotain! Sä osaat tehdä taloja. Lurpa, mennä nukkuu. Hei. No ei se hyödytä mitään, meitä on 3 täällä servussa. No hei. Sitten. Tiiäks mitä? Mä tarvitsen yhden. Tai... Mä tarvitsen lankaa vielä. Ja Kati, vois kohta lopetella tän pelaamisen. Ruveta tekee jotain muuta turhaa. Laita nyt chestit tänne. Joo. Mä olen Jeesus, mä kävelen veden päällä. Mitä? Vittu. Hei. Tiiäks mitä? Ei. Eiku aamulla 54. Eiku, mä voin tehdä ite. Ei mitään. No joo, ihan sama. Arvita, kun mä povi. Pitäisikö mä heittää chestiin kaikki? No Nää. joo, No, eiköhän me lopetella tähän näin. Joo. Se on niinku moro. Hei hei.